vaihdossa tuo kiekon hyökkäysalueelle. Häntä ronkitaan siinä, mutta kunnolla ei kiekkoon päästä kiinni. Kiekko menee sitten maalin taakse. Lohen pitäisi rauhoittaa sieltä. Matilainen vaihtaa puolta. Virenius ei tavoita syöttöä. Ja nyt on maalintekopaikka ja siellä Jukurit siirtyy 0-1 johtoon. Parhaiten palvelee tätä organisaatiota lopettamalla pelaamisen. Mitä on se, mikä sä oot tuonut liigaan ja mikä on se, mikä susta jää jäljelle? No en mä usko, että mä mitään semmoista on tuonut tässä liigaan tai mihinkään muuankaan, mikä jää jäljelle. Että näin kunnioittaa Jukurit Risto Duffan uraa, sitä työtä, mitä hän on Mikkelissä tehnyt. Duffan johdolla Jukurit nousi ensimmäisellä mestiskaudellaan mestareksi. Seura on 4 mestaruudellaan sarjan kaikkien aikojen menestyksekkäin. Käytännössä vietiin täysin harrastepohjalta toimiva joukkue ja organisaatio niin pitkälle, kun se voidaan viedä olematta täyttä ammattilaisuutta. Että mä oon saanut olla mukana näissä muutamissa projekteissa, missä on niin kuin yritetty ihan tosissaan. Jypin päävalmentaja Risto Duffa, runkosarjan voittoon, nautisko? Vielä kerran. Onko tää kummeli? Ei. Risto, Risto, Duffa. Jääkiekkovalmentajan helvettiä en ole oikeastaan nähnyt. Että tietenkin erotettu valmentaja on aina epähenkilö vähän aikaa ja spitaalinen. Ja Sport jatkaa huomenna sitten Jypin vieraaksi Jyväskylään. Mitä haluat erityisesti terottaa joukkueelle ennen huomista? Luistimet. Sut tunnetaan erittäin viihdyttävistä ja lennokkaista ja aika raikkaista lausunnoista tuolla kaukalla laidalla ja muualla. Kuinka paljon siitä on semmoista niin kuin väistelyä ja taktikointia median kanssa, vai kuinka paljon tulee ihan aitoa Risto Duffan vitsailua? Mikä nenä? Jokaisella on oma nenä. Pojat menee hotelliin ja mä menen rouvan kanssa lusikkaan, ei se sen kummempaa. Siis sehän on elämänfilosofinen kysymys. Itse asiassa jokainen tietää, että meissä jokaisessa asuu pieni tappara sydämessä, niin minussakin. Toinen juttu, mä tuossa kaivelin kalmistoja, niin mistä se tappara sydän itse asiassa tulee, niin niin ensimmäinen kerta, kun mä oon käynyt jäähallissa tai liigaottelussa, niin mulla on se pääsylippu tässä talvella. Se on 18.11. vuonna 1976. Täällä kohtasi Tampara ja TPS. Mä oon kirjannut tähän, kun Tampara onneksi voitti silloinkin 6-2. Mitä täällä yläreunassa lukee? Nyt on toimittu juuri sen mukaan. Tee kuten Mansen miehet, jotka hollin hallitsee. Vaihda vanhat metimesi aitoon Tappara-asuun. Stoppa. Nyt on toimittu, että näin se elämä menee, että ei koskaan tiedä. Kaikki ammattilaiset tietää, että joukkue syntyy silloin, kun ne lähtee liikkeelle ja kausi menee ohi, niin ne kuolee pois. Että
sen kunnossa kauden. Mitkä ovat olleet pitkän urasi kohokohdat? No kohokohta on kyllä helppo nimetä, että se on tämä, että mä oon tässä 30 vuotta saanut tehdä tätä työtä sillä tavalla, että mulla on koko ajan työsopimus johonkin seuraan. Sillä lailla. Risto Duffa jään poikki. No nyt on sitten markkinat oikein kunnolla. Risto Duffa on aika voimakkaasti eri mieltä ja katsokaa tässä. Illan kovimpiin juttuihin kuuluu no totta kai jo lähtökohtaisestikin se, että kun Risto Duffa palaa Jyväskylään, niin se on yhtä kuin juhlapäivä. Mutta mitä Jyväskylässä tapahtui, vastaan tuli IFK. Saiko RD eli R2D2 rakennettua Jypille voittavan pelikaavan? Sen kerromme teille nyt. Minkälainen äijä on valmentajana tämän päivän Risto Duffa? Siis nimenomaan, onko Risto tullut 2020-luvulla? No on, mutta on myös vanhoja juttuja jäänyt, mikä mun mielestä on ihan hyvä. Yhteiskunta muuttuu, arvot muuttuu, että jos haluaa pysyä mukana, niin on pakko vähän uudistua. Täällä ollaan Sportin pukukopissa ja tuli ilmoitus, että tähän kauteen päättyy teikäläisen valmennusura. Niin mitkä nyt päällimmäiset mietteet? No päällimmäiset mietteet on tietenkin se, että niin se aika menee eteenpäin ja aina taaksepäin katsoen niin aika nopeasti kuluu, että kiitos näistä kausista ja tsemppiä tulee. Joo, kiitos ja anteeksi. Se on just meikäläisen oloinen päätös. Yleisön huudosta päätellen, suunnitellaan patsas. Onko sulla pikkoja? Heitä pitää olla rakentaa. Ne pelaajat